2008 sota, kun se syttyi, olin silloin täällä. Ja niin kauhealla kiireellä sitten lähdin täältä pois. Se koko sota alkoi siitä, että siellä on se sola, missä se oli, niin se on yksi tärkeimmistä afgaanihuumeiden kuljetusreitistä, mikä on menossa Eurooppaan. Ja siellä oli kahden huumeklaanin välien selvittely ollut sellaisessa kylässä, ja toinen oli piirittänyt, toinen näistä klaaneista piiritti sitä kylää, missä ne toiset oli sitten niin kuin panttia. Ne oli 2 viikkoa piirittänyt jo, ja molemmat, tai siis se klaani, kuka oli jäänyt sinne, se pyysi Venäjältä apua. Ja Venäjä oli saapunut sinne jo useita viikkoja aikaisemmin. Ja sitten Georgia, totta kai kun se oli Georgian alueella, niin Georgian joukot oli myös saapunut sinne samaan paikkaan. Ja eli se oli niin kuin kaikki ties tasan tarkkaan, missä mentiin, sekä Venäjä että Georgia. Ja sitten mistä se oli se ensimmäinen laukaus, on vaan siis sanottu, että se ensimmäinen laukaus ammuttiin sieltä piiritetystä kaupungista se ammuttiin. Ja se ei ollut kummankaan niin kuin puolen sotilaita. Ja sitten se vaan siitä niin kuin repesi, koska sitten täällä niin kuin Venäjän joukkojen oleminen, koska Venäjän joukothan ovat tälläkin hetkellä, ovat Georgian maanrajojen sisällä. Venäjä vallottaa Georgiaa pikkuhiljaa, se vie joukkonsa johonkin, sitten se rupeaa ilmoittamaan köyhälle alueelle, että ne saa Venäjän passin, jos se haluaa. Ja siihen tulee kaikennäköisiä etuoikeuksia, ne saa uuden kämpän ja ne saa etuoikeuksia, rahaa, en mä tiedä mitä ne saa siitä. Ne ottaa Venäjän kansalaisuuden, ja sitten kun sillä alueella on yli puolet siellä asuvista ihmisistä, niillä on Venäjän passi, niin Venäjä ilmoittaa, että koska täällä on enemmän venäläisiä, niin tää kuuluu Venäjään. Näin ne pikkuhiljaa on liittänyt siis Georgian, osia Georgiasta itseensä. Ja sen takia niin kuin täällä toi Venäjän ja Georgian suhteet, niin ne on aika niin kuin, ainakin Georgian puolesta, niin hirveän helppo ymmärtää heitä.